viimeistään nykyisen ruplakurssin aikana huomanneet, että mikäli ei ole jotain globaalisti ainutlaatuista osaamista, kuten vaikka Pemamekillä, on syytä tuotteita valmistaa paikallisesti. Yhtä kaikki tämä maa tarjoaa meille suomalaisille paljon mahdollisuuksia niin nyt kuin kasvun käynnistyessä. Totean heti, että tarkoitus ei ole lähteä neuvomaan, kuinka täällä pitäisi toimia, pikemminkin kertoa joitakin niistä kokemuksista, joita minä ja kollegani YIT:ssä ovat edellisen ja nykyisen taloudellisen haastavan suhdanteen aikana kokeneet ja havainneet. Niille, jotka eivät tunne YIT:tä tarkemmin, totean, että olemme olleet täällä 54 vuotta. Viime vuonna liikevaihto on 500 miljoonaa euroa. Pääliiketoiminta on asuntotuotanto, jota teemme 7 miljoonakaupungissa ja niiden ympäristössä. Yksi näistä on Moskovan Oblast.